We're trying to build something that really is a long-term project. We're trying to build it in a real organic, decentralized way. And I think we have a really good chance of succeeding. Tervetuloa tähän webinaariin. Meillä on mahtavia uutisia, mutta tässä esittelyssä haluan kertoa ensin, että nämä esimerkit on vain tiedoksi, eivätkä ne millään tavalla edusta lupausta mahdollisista tuloista. Ja tänään katsotaan erityisesti lohkoketjuja ja niiden hyötyä. Ja katsotaan Insider-video ja paljon muuta mukavaa. Tervetuloa kuulolle. Minä olen Sirpa Järvensivu Rovaniemeltä. Lohkoketjussa on valtavia mahdollisuuksia ihmisille, erityisesti niille, jotka haluaa muuttaa maailmaa, jotka haluaa tehdä maailmasta paremman paikan. Mutta suurimmalla osalla meistä on niin kuin tällainen käsitys, että lohkoketju on yhtä kuin kryptovaluutta. Mutta itse asiassa lohkoketjun ja kryptovaluutan ero, niin se on ihan merkittävä. Ja itse asiassa tämä lohkoketjuhan on perusta kaikelle. Se on teknologia, joka hallitsee tätä koko lohkoketjuoperaatiota ja projekteja. Mutta mitä parempi se teknologia on, mitä parempi se perusta sille projektille ja tarkoitus sillä lohkoketjulla on, niin sen enemmän sillä kolikolla on jonain päivänä arvoa. Eli jos me lähdetään katsomaan taaksepäin vaikka Bitcoinia, niin miten se toimi? Niin Bitcoin oli sellainen innovaatio. Se sai aikaan muutoksen maailmassa. Se oli ihan täys uusi konsepti. Siinä uskallettiin olla erilaisia ja nämä Bitcoinin kehittäjät, ne loi uudenlaisen talouden, hajautetun verkoston. Ja sitä ei voi hallita vain tietyt tahot. Eli tämä on niin kuin hajautettu, ei keskitetty siihen, mihin me ollaan totuttu aina siihen keskitettyyn juttuun. Ja ne, jotka oli niin sanotusti early adapters, eli ne oli niitä aikaisia lintuja, ne ihmiset, jotka näkivät ne mahdollisuudet siinä Bitcoinissa, niin niitä on palkittu sitten erittäin suurella mittakaavalla ja paljon. Me kaikki tiedetään, että jos me saataisiin mennä sinne vuoteen 2008 tai 2010 ja ladattaisiin sitten tietokoneelle se softa ja saataisiin niitä hirveästi niitä Bitcoineja, menisitkö taaksepäin? Jos saisit mahdollisuuden, niin ostasitko silloin Bitcoin ja lousitko niitä itse tietokoneella, koska se oli silloin vielä yksinkertaista? No varmasti lousitte kaikki. No se on eri asia sitten, kuka niitä pystyy ja olisi tajunnut säilyttää. Mutta tällä hetkellä, kun tämä 7-8 vuotta oli kulunut tästä Bitcoinin kasvusta, niin alkoi syntyä valtavasti uusia lohkoketjuja. Ja niitä syntyykö sieniä sateella tällä hetkellä? Jos te muistatte, varmaan kaikki on tässä sen ikäistä, että muistaa tämän dotcom-boomin, eli tämä IT-kupla, mikä täällä Suomessakin oli. Oli hyviä ideoita, annettiin paljon rahoitusta, palakka juoksi, hyvät tyypit oli siellä, mutta kun rahoitus loppui, niin suuri osa firmoista, melkein kaikki, ne ihan kaikki kaatui jollakin tavalla. Tai oli ihan täysin konkurssin partaalla, suomalaisiakin yrityksiä. Ja tämä oli sellainen kupla, joka niin kuin puhke sitten, ja ei se ole niin itsestäänselvyyttä. Mutta nyt on sama vaihe menossa. Eli yritykset pohtii, miten he voisivat hyödyntää lohkoketjua. Ja mä oon näyttänyt aikaisemminkin tämän kalvon, mutta tässä on se näin, että tässä on tämmöinen tutkimus siitä, että miten lohkoketjut tulevat kasvamaan tässä seuraavan 10 vuoden aikana. Eli me ollaan tässä vuodesta 2022. Eli se kasvuennuste on ihan massiivinen, niin 84,5% joka vuoden päälle. Eli sitä rahaa käytetään hirveästi näihin lohkoketjun kehittämiseen. Mutta aivan samalla lailla, kun IT-boomissa kävi, niin käy myös näillä lohkoketjuprojekteilla. Niillä on lyhyt elinkaari ja alle 2 vuotta, niin ne yritykset on, suurin osa yrityksistä on kuolleet. Ja mitä se sitten oikeasti vaatii se lohkoketju? Ensinnäkin, että se voisi toimia ja se voisi pysyä hengissä. No ensinnäkin totta kai se vaatii hirveästi työtä ja osaamista ja oikeita ihmisiä, rahaa hirveästi, että ei tuosta noin vain lähdetä pyörittämään sitä, että täytyy olla paljon rahaa. Ja jos on rahoittajia, niin nekin haluaa omansa. Mutta jos ajatellaan näin, että lohkoketju, jolla on todellinen tarkoitus, ja jos sillä on todellinen tarkoitus, se saa aikaa 2 asiaa. Eli se saa meidät pysymään mukana pitkän aikaa, kuulostaako tutulta, me ollaan oltu aika kauan jo tässä projektissa mukana, ja sitten se ratkaisee reaalimaailman ongelmia. Ja nämä on tärkeitä asioita. Ja
no mitä sitten on se hyöty sillä lohkoketjulla, mitä sitä yritetään tehdä, mikä se tarkoitus ja mitä pyritään saavuttaa. Ne on tosi tärkeitä kysymyksiä, kun lähdetään viemään asioita eteenpäin, mutta ei se riitä, että sulla on tällaisia hyviä ideoita ja tällaisia, vaan se vaatii todellista työtä. Eli kun se ratkaisee näitä reaalimaailman ongelmia, ja Connectissa tuossa nyt on muutama näkyvissä, mutta ne yritykset yrittää ratkaista näitä reaalimaailman ongelmia. Eli näitä ongelmia, mitä me tunnetaan, niin yksilötasolla kuin maailmanlaajuisesti, ja mehän tiedetään paljon ongelmia. Mutta lohkoketjulla on myös se ominaisuus, että se sallii eräällä tavalla hakkeroida ihmisten käyttäytymistä. No se hakkerointi kuulostaa vähän siltä, että sinun kimppuun hyökätään, mutta se ei oikeastaan ole näin, vaan itse asiassa se, sinä alat tekemään vähän erilaisia asioita, kenties hyvää. Sä haluat auttaa ihmisiä, itseäsi, perhettä ja lähipiiriä. Ja esimerkiksi nyt laittaisitko takapihallesi puhelintornin, ellei siitä olisi sinulle taloudellista hyötyä. Jos saisit taloudellista hyötyä, laittaisitko? No ehkä laittaisin. No, kuntoilisitko enemmän, jos saisit jokaisesta treenistä palkkioita? Mä sanon, että ihan varmasti kuntoilisin enemmän. No entä sitten? Lataisitko tietokoneellesi jonkun sovelluksen, jos saisit siitä taloudellista hyötyä? No aika moni meistä varmaan sanoo kyllä, joku sanoo ei ja se pelottaa, mutta se on ihan valinta. Mutta yksi tärkeä asia, mikä lohkoketjulla on, niin ne vaatii valtavasti ihmisiä, ison ihmisverkoston, laajan, kansainvälisen kenties. Ja se ei, niin kuin se lohkoketju, niin se ei voi oikein kehittyä, jos ei siellä ole ihmisiä. Ja sehän on niin kuin meilläkin näissä projekteissa sitten sama juttu. Eli miksi niitä ihmisiä tarvitaan? Niitä tarvitaan kahteen asiaan. Ensinnäkin isoja määriä siirtoja tulee varmentaa. Ja tämä tekee siitä palkkiotalouden, nämä siirtojen varmentamiset, kuten me tiedetään, niin kuin Bitcoinissakin on käynyt, niin ne varmentajat on saaneet aika hyvin sitä rahaa. Ja toisin sanoen lohkoketju hakkeroi ihmiskäyttäytymistä ja tuo heitä lohkoketjuun. Ja se tehdään ihan yksinkertaisesti niin, että ihmisille annetaan, jotka tulee lohkoketjuun, tämmöinen taloudellinen palkkio, semmoinen rahallinen hyöty. Tässä on väsynyt raksamies, vähän niin kuin Dimitri, kun se tulee aina töistä, niin se on vähän saattaa haaveilla niitä omia lautojansa ja nurkkiansa ja koneita, mitä se käyttää siellä, mutta tämä on mahdollista. Ja tässä nyt on kuvassa Connectin perustaja Wright Thurston, ja se on pohtinut kauan aikaa, että minkälaisia ongelmia lohkoketju voi ratkaista ja miten ihmiset saadaan sitoutumaan. Ja Wright on tällainen henkilö, että hän kuului semmoiseen porukkaan, jotka louhivat maailmasta 2010 alkaen 10-12% kaikista maailman bitcoineista. Eli se on niin kuin suuri bitcoin-louhimo, miljardien bitcoin-louhimo. En osaa kuvitellakaan paljon sillä rahaa siinä, mutta on olemassa monenlaisia ihmisiä, mutta semmoiset ihmiset niin kuin Wright Thurston, hän ei halua hamuta lisää omaisuutta tai vaan yrittää pitää siitä kiinni, vaan hän haluaa tuoda arvoa sillä, mitä hänellä on. Ja se on minusta aivan mahtavaa. Ja vaikka hän ei ole meille naamallaan näyttänyt, mutta meillä on tuttuja, jotka tuntevat tämän ja sanovat, että tämä on huipputyyppi. Ja se todellakin haluaa auttaa meitä. No esimerkiksi tässä nyt on Galvan, entinen Blue. Se on, että palataan hyvinvointiin terveyteen. Se on sellainen lohkoketju. Ja itse asiassa siinä on se salaisuus, että kun me treenataan, kuntoillaan, aloitetaan hyviä asioita, siinä on semmoinen appi, niin, ja sitten sulla on semmoinen älypuhelin, niin sä saat palkkioita siitä, että sä reenaat. Se perustuu sydämen sykkeeseen. Meillä on toinen webinaari, mä menen syvemmälle tähän näin. Ja sä voit siihen lähteä mukaan. Tai sitten meillä on Green, eli kun me ladataan se softa tänne tietokoneelle, kaikki me tiedetään se. Tässä nyt näkyy, just otin tämmöisen kuvan, mulla on 20 pientä nodea ja saan 130 greenia päivässä tällä hetkellä. Isolla smart-nodella saa vajaa 700 greenia. Mä en nyt muista, mikä se on se luku, Dimitri varmaan muistaa. Ja greenillä on oikeasti jo fiat-arvo. No eli me saadaan palkkeita, kun me tehdään jotakin erilaista. En ole aikaisemmin pitänyt tietokonetta auki niinkö kellon ympäri. Enkä ole ikinä laittanut mitään VPS:ään, mutta sieltähän se tulee sitten ne palkkiot. Ja no, ei se nyt mitään vaikeita. Tässä ei todellakaan tarvitse olla mikään ruudinkeksiä tällainen, kun lähdetään niin kuin, yhdistetään tähän lohkoketjuun. Mutta mä haluan mennä tähän asiaan, että jotain outoa on tapahtumassa ja tapahtunut.
Ja oikeastaan tämä projekti, tämä Green, mä haluan siihen keskittyä, niin se lähti 100 vuotta sitten liikenteeseen. Tässä maailman eniten autoja tuottava Henry Ford haluaisi vaihtaa kullan tämmöiseen energiavaluuttaan ja lopettaa sillä tavalla sodan. Hän meni kimppaan sähkön kehittäjän Edisonin kanssa, ja niillä oli tämmöinen idea, että ne louhii Tennesseen joen virtaavasta paikasta, niin kun ne rakentaa sinne tämmöisen vesivoimalaitokseen. No, ja sillä tavalla he ajatteli, tämä Ford ajatteli näin, että kun joka ikisessä maassa on virtaavaa vettä, ja se on, kaikki tarvitsee sähköä, jokainen kotitalous tarvitsee sähköä, niin eikö vaihettaisi tämä kulta pois siitä tukemasta sitä valuuttaa, vaan otettaisiin tämä sähkö siihen, ja sitä olisi kaikilla saatavalla ihan tasavertaisesti. No, näin ei kuitenkaan käynyt, vaan kultaa alettiin hamuamaan yhä enemmän, ja enemmän sitä hamutaan vieläkin ihan massiivisesti. Laittomat louhijat Gaanassa ja joka puolella, niin valtio päästään ne sinne louhimaan sitä kultaa ja sotkemaan maailmaa. Mennään joskus toisti siihen asiaan, mutta se ei ole muuttunut. Mutta se, mitä tapahtui 1971 Nixonin aikakaudella, hän oli Jenkkien presidentti silloin, niin silloin kultakannasta luovuttiin. Ja mihin Jenkit meni? No, heidän dollarinsa tukeutuu öljyyn. Eli jokainen, joka haluaa ostaa öljyä nykypäivänä, niin ensin vaihtaa ne rahat, eurot, esimerkiksi dollareihin, että saa sitä öljyä. Näin. Mutta tämä asia on nyt tapahtumassa. Itse asiassa, no, tämä nyt näyttää vähän hienolta satelliitti, mutta satelliitteja alettiin kehittää jo 1800-luvulla, mä luin vähän historiaa, ja ensimmäisen maailmansodan jälkeen jo lähti asiat rullaamaan, eli Eisenhowerin puhe esimerkiksi satelliitin kautta jaettiin koko Eurooppaan. Tämä on Jenkin presidentti Eisenhower. Näin. No, tätä on kehitetty. No, kaikki muistaa ehkä faksilaitteen. Mä olin aika innoissa, kun tuli faksi, kun mulla oli paljon ihmisiä, joille mä halusin faksata tietoa nopeasti. Ei tarvinnut jokaiselle soittaa, mä lähetin fakseja. Eli tässä nyt se systeemi on muuttunut sillä, että aikaisemmin, jos sä halusit vaikka lähettää laatikollisen infoa jollekin, niin jos sä halusit sen viedä nopeasti, vaikka lentokoneella, se maksaa aivan järkyttävän paljon. No, puhelimella ehkä olisi voinut sen viedä, mutta kuvitellaan, että se piti mennä paperina perille. No, tuli faksit, ja faksit muuttivat sen paperin tekstin dataksi, ja jos vastapuolella on faksi, niin se pystyy myös saamaan sen paperin sieltä ulos. Eli nyt ei siirretty sitä fyysistä tavaraa, vaan se sisältö, se paperin teksti muuttuu dataksi. Ja tämähän on vanha juttu, mä en tiedä kuinka kauan faksia on ollut, mutta ei nyt niin hirvittävän kauan aikaa. No sitten kaikki muistaa nämä lankapuhelimet. Meillä oli just tollainen puhelin kotona, ja mä muistan, kun piti vääntää tälleen. Eli nämä puhelimet, meidän ääni on fyysinen. Ehkä joskus, kun sä panet käjenkin tähän näin, sä tunnet sen värähtelyn, tai jos tulee joku lentokone tai joku äänivalli murtuu, niin kyllä se tuntuu aivan mahdottomasti. Eli ääni on fyysistä. Ja sitten kun me pantiin ne menemään tämmöistä dataa pitkin, eli kännykän kautta, niin sitten saadaan, ei enää menekään tämä fyysinen tavara sieltä läpi, vaan menee tämä data siitä läpi. Ja voi itse asiassa kuulla ihan samanlaisen äänen, mitä nyt teki. No, me mennään datalla nyt tästä tällä tavalla. Ja vielä naama näkyy. Ja vielä voidaan nauhoittaakin, vaikka paljon voi olla yhtä aikaa kuulolla. Eli kehitys on mennyt hurjasti eteenpäin. Mutta fyysiset asiat voidaan muuttaa dataksi. Mutta kuitenkin maailma menee hurjasti eteenpäin. No, sitten päästään asiaan. Eli nyt voidaan siirtää sähköäkin dataksi ja saada siitä taas. Eli meillä on sähköä. No, esimerkiksi nyt meillä on sähköä tässä. Meillä toimii nämä nodet joka ikisellä, joko tietokoneella tai VPS:llä. Se muuttuu dataksi. Ja sitten me saadaan niistä digitaalisia palkkioita. Ja sillä voidaan maksaa meidän sähkölaskuja. Sähkömuunnos, se on se digitaalinen kriini, niin se voidaan lähettää ympäri maailmaa ihan mihin tahansa. Eli sähkökin voi muuttua dataksi. Ja sitä täällä nyt tehdään parhaillaan. Eli tämä 100 vuotta vanha teknologia vaatii nyt päivitystä.
Eli se on loukossa siellä sähköjohdossa ja se on kallista siirtää. Ja voisin kuvitella, että aivan kun mä olisin ottanut täältä kotitalon takapihalta, siellä menee just tällaiset sähköjohot ja ne on haisevat nuo jutut ja ne pitää meteliä ja hurisee ne sähköjohot siellä. Mutta siis se on tosi kallista. Eli tämä teknologia vaatii sitä päivittämistä. Ja nyt me joudutaan ajattelemaan uudella tavalla, eli sähkön johdoton tulevaisuus. Meidän on ajateltava boksi ulkopuolella, eli ajateltava johdon ulkopuolella. Esimerkiksi Saksassa jo tehdään sillä tavalla, että semmoisia valtavia patterita ladata, ja sitten ne lähetään tänne patterit. Se on vähän niin kuin sitä puolittaista sähkön siirtoa. Mutta kun se sähkö pitää siirtää fyysisesti, niin se on tosi kallista ja vaarallista. Kuten me tiedetään tässä maailman tilanteessa, niin nyt pitäisi saada sähköä jotenkin toisella tavalla. Hintakin on ihan hurja tällä hetkellä. Ja kriini tapahtuu nyt tällä hetkellä nyt niin, että nyt tämä on tapahtumassa. Kaikki tämä tapahtuu ihan juuri nyt, ei tulevaisuudessa, vaan juuri nyt. Ja halusinkin esittää kysymyksen, että kuka teistä haluaa vaihtaa 50 euron sähkölaskun 100 euron käteiseen? No, varmaan jokainen haluaisi vaihtaa sen, eikö vaan? Ja käytännössä näinhän me tehdään nyt tällä hetkellä kaikilla meillä, joilla on ne nodet siellä päällä. Niin tällä hetkellä yhdellä smart-nodella saa sen parisaan dollarin, ehkä vähän ylikin, koska mä huomasin, että se on nyt heilunut 1-2 sentin arvosena tämä green hinta, koska sen käytettävyys alkaa kasvaa. Okei, ei, sana lähtee leviämään, me kerrotaan tästä ihmistä. Ihmiset haluaa treidata sitä siellä Swapissa sitä greenia, mutta kuitenkin tässä voidaan kohta sanoa, että halusitko 50 euron sähkölaskun tonnin käteeseen, mutta ei me ihan vielä voida sanoa niin. Mutta sitä ei voi tietää, kun tämä arvo nousee tällä projektilla. Eli tämmöisiä asioita, näitä outoja asian tapahtumia, kun Facebook 2004, maailman suurin sisällöntuottaja, ei tee yhtään sisältöä itse. Airbnb, maailman suurin hotelliketju, sillä ei yhtään omaa hotellihuonetta. Bitcoin, maailman laajin valuutta, sillä ei ole yhtään fyysistä valuuttaa, eli se on tämmöinen, kaikki me tiedetään. Ja Uber, maailman suurin matkustuspalvelufirma, voisiko sanoa, ja sillä ei ole yhtään omaa taksia. Niin Green on maailman ensimmäinen sähköfirma, jolla ei ole omia sähkövoimaloita. Ja nyt mä haluan kertoa näistä lohkoketjuprojekteista jonkin verran, mitä meidän presidentti sanoi, nimittäin 2016-2017 käynnistetyt lohkoketjut ja projektit, niin suurin osa niistä vaan tiedottaa lehdistölle ja yhteisölle suunnitelmia, lupauksia, ideoita. Ja näille, jotka on yli 5-7 vuotta olleet toiminnassa, niin alle 5% kaikista niistä suunnitelmista on toteutunut. Eli on vain lupauksia. Tiedottamissa käytetään vain lupauksia. No Green on päättänyt käyttää toisenlaista strategiaa. Eli nyt puhutaan lehdistötiedotteissa vain siitä, mitä on tehty ja mikä toimii. Eli siitä se Gibson oli tosi tarkka, että me ei niin kuin julkaista sen takia näitä tietoja, mitä me ollaan saatu tämmöisessä Insider-webinaarissa, ettei niitä julkaista YouTubessa tai someissa missä tahansa ja kerrotaan näitä asioita, koska voi olla semmoisia yrityksiä, jotka varastaa ne kyttää näitä projekteja, jotka on hyviä projekteja, ne saattaa olla paremmassa asemassa kuin Connect tai Green, ja sitten ne varastaa sen koko idean ja levittää nopeasti. Sitähän me ei haluta. Me halutaan niin kuin voittaa tämä kisa. Ja mitä nyt on tehty ja mikä toimii? Eli tätä kehitystä Greenilla on ollut jo yli 6,5 vuotta. Beta-vaiheen louhinta on tehty jo sillä softalla yli noin 4 vuotta, eli 4.7. tulee 4 vuotta täyteen. Green Crypto kolikolla on jo fiat-arvo. Ei sitä ole ollenkaan niin kuin jaettu mihinkään tämmöiseen exchangeen, vaan ne on ottaneet sen. Se on täysin orgaanisesti mainostamatta kaikki tämä tehty. Ja sitten nämä nodet ja smart nodet, ne jo tuottaa palkkioita meille jäsenille. Itse asiassa me voidaan muuttaa ne euroiksikin, jos me halutaan. Ja globaali lanseeraus on 4.7. Ja näin tämä Green, tässä vaiheessa ollaan nytten. Ja se, mitä tämä Gibbs kertoi, niin hän kertoi näin, että
tällä hetkellä Greenin lohkoketju on, tai Green on 20 000 kertaa tehokkaampi kuin Bitcoin. 20 000 kertaa. Eli meillä on käytössä vihreä energia, hukkaenergia, tietokoneet on kuitenkin päällä. Ja tässä on pieni sähkönkulutus, ihan mitätön, 4-5 euroa. Tässä nyt Pekka, en tiedä, onko se täällä näin, Pekka kertoo, että 4,70 € oli tullut lisälaskua, kun on yksi tietokone päällä, lähestulkoon 24/7. Eli Greenistä tulee maailman ensimmäinen energian valuutta. Ja miten siitä voi tulla, koska hei, kaikilla meillä on näitä kryptoja. No, raskitaanko me niitä kryptoja käyttää? Esimerkiksi tämä nyt tämä Gibbs sanoi meille, että hän on louhinut niin kuin 100 bitcoinia päivässä semmoisessa miljardien louhimossa. Ja niistä 100 bitcoinista, ei päivässä kuin kuukaudessa, niin hän maksoi 80-85 bitcoinia pelkkää sähkölaskua. Ja sitten hän kertoi, mä tänään kuuntelin, kun mä olin lenkillä, mä kuuntelin Uulle, että mitä hän sanoi bitcoinista. Eli yksi bitcoin syntyy tällä hetkellä noin 40 000 $ sähkössä mitattuna. Eli nythän se on, sen arvo tällä hetkellä on, vaikka se on niinku varattuna niinku siihen kuluttamaan sähköön, niin se on aika heikko periaatteessa. Everything we're doing here is to insulate Green so that it's so compliant it can't be stopped. We want to make Green one of the most widely used projects in the world. And how we're going to do that is getting people to reverse stake their power bill. And so that when someone pays their power bill with Green, they get a reward that's close to, equal to, or sometimes maybe even greater than the Green that they spent to pay their power bill. There's a lot in development here that has been in development for a long time. The software itself has been in development for, you know, 6.5 years. The blockchain aspect of the software has been deployed in the Node's beta environment for 3.5 years. Many blockchain projects are rushing to build value in a coin instead of building value in the operations, instead of building value in the project. And so all of their press releases, all of their outward, like market-facing, community-facing messages, talks about what they will do. Green is going to have a totally different strategy. When we start doing press releases here in the next 30 days, we're going to do press releases on what we have done. We're not going to have forward-looking statements about all the great things that we promise to do. I've been involved in blockchain since 2016. Most of these projects that have been around since 2016 or 17, they haven't delivered on like even 5% of their roadmap and the things that they were promising their communities 5 years ago. They're not actually closer to deploying those things than they are today. Now, obviously, that's not a statement across the board about all blockchain projects. But we need to be really careful, right? Because this is an environment where people have taken advantage of other people, right? Whether they promise something that they could deliver on, or whether they had good intentions and they just failed, or whether they promised something that they never had any intention of delivering on, this is a fact. And so governments all over the world are extremely cautious when it comes to blockchain projects. We just have to be really conservative. Also, a lot of the information that you're asking for, you should have already, right? Like it should be published in a very transparent way for the whole world to see. And that's really what we're going to do over the next 90 days. And there's reasons why it hasn't been available. The brand wasn't ready to launch globally. And if we had published all of the information, there were other companies that were better positioned to launch this project than maybe we were.
The creator's vision was to launch this 4 years into development on July 4th as the Energy Independent Day, right? And that's what we're going to do. There's a great book I'd like everybody to read if you really want to follow what we're going to do in this project closely, and it's called Blitzscaling. And Blitzscaling talks about how you take a project in tech and you deploy it all over the world simultaneously. You see, there's a lot of big companies that have a lot of money, and when they see a project in a certain development stage, they take it and they deploy their resources in other countries bigger and faster. This has happened to huge companies like Uber. One of those key developments is the Switch credit card. We think that this is a game-changing idea. Ethereum just spent a lot of time and money moving from proof of work to proof of stake, and proof of stake is definitely more efficient than proof of work. But we believe what we have in proof of action is actually many more times efficient than proof of stake. If we time up our launch globally and we do it really meaningful, we will have a head start, and it will be really hard for a lot of other projects to pivot and catch up to us. That being said, in order to get listed on more wider exchanges to give the average person opportunities to participate in the project. And so we want to combine being transparent with our community and the people that have supported us to get to this point. Most of the hard work is done. The reason why I am here and why I believe in this project, and first and foremost, is based on how it was distributed. So there's no shortcut to organically distributing coins without an ICO, without a fork, without an airdrop. You literally have to just get people to go to a website and download the node and mine coins, and you have to do that slowly over time until a meaningful enough coins have been mined to create liquidity for others and to create transactions for the network. This has taken 3.5 years to do and was done in full compliance of every single country that we're in, because it was done the exact same way as Bitcoin. There has been no money raised for this project. There has been no ICO. This coin was not distributed on the back of another coin through an airdrop or through a fork. It has only been organically mined when someone downloads the software to a personal device or a virtual storage device, exactly the way that Bitcoin was distributed for over 8 years, right before it became like a large mining project. Now, because proof of work, because that ledger, that chronological ledger, becomes exponentially harder to mine and store the data on it. 13 years later, I believe the creators of Bitcoin didn't intend. Se asia, mikä tässä nyt on uutta ja eräällä tavalla salaista, että miten tämä Green saadaan niin kuin kaikkialle maailman. Hän sanoi siinä se, että tämä Switch Card, eli tämä Switchin Visa Debit-kortti on se avaintekijä siihen. Nimittäin monet sähköfirmat eivät ota vastaan, tai suurin osa ei ota vastaan bitcoineja. No miten ne sitten ottaa vastaan greenejä, koska tämä Visa Debit, tämä Switchin kortti on sellainen, että kun sä sinne lataat sun greenit, mitä sä oot nyt louhinut, ja sitten sä maksat sieltä, sehän niin kuin automaattisesti muuttuu sinun omaksi valuutaksi, maksat sähköfirmalle sen, niin se näkyy, että sä oot käyttänyt sähköön sitä sinun greeniä, niin sä saat reverse taking, eli niin kuin sä saat palautuksena siitä kaikki ne greenit, tai lähes kaikki ne greenit, mitä sä käytit, ja joskus jopa enemmänkin.
Mutta tämä tulee olemaan yksinkertainen juttu, että sinun ei tarvitse todellakaan kriinenä maksaa sille sähköyhtiölle, kun me jäätiin miettimään, että jos se on Fortumi, pitäisikö ottaa Fortumilta sähköliittymä, että saisi sitten maksaa kriinejä. Ei, sä voit maksaa ihan mille tahansa sähköfirmalle. Ja mehän haaveillaan Dimitrin kanssa, tietenkin me maksetaan, kato meidän uudesta sähköautosta, jota meillä on vasta mielentasolla, niin se maksetaan ne ajaminenkin sitten sillä kriineillä. Eli periaatteessa niin tämä switch on se avain siihen hommaan. Eli käytännössä meillä me ollaan siinä vaiheessa nytten, että 4.7. on virallinen globaali lanseeraus. Sitä ennen kaikki nämä tiedostot, mitä kenties puuttuu, joku puhuu white paperista tai jotain muita, niin ne kaikki tulee niin, että me pystytään simppelillä tavalla lähteä maailmanlaajuisen levittämiseen tällä greenillä. Mutta lähdetään niin sanotusti tällä speed scalingilla, eli tällä hurjalla vauhdilla menemään eteenpäin, ja se on se tekniikka, mitä hän käyttää, ja millä hän rakensi oman Lumio-firmansa niin 15 miljoonan liikevaihdosta yli miljardin liikevaihtoon 18 kuukaudessa. Ja hän kutsuu kaikkia bisneksen rakentajia eri puolilta maailmaa, kuka haluaa lähteä mukaan. So I know you want me to publish it, and I know you want the information, but as soon as I publish it, I'm sort of in a do or die race where I got to execute on this plan faster than anybody else on the world can execute on this plan. And so it's really risky. You know, there might be a scenario in which we become a small blockchain project and, you know, we have, you know, a few million users and everybody gets a little value. But personally, I think we're going to win the whole thing. Or lose the whole thing. And so it's risky. I think it's really risky. But it's a risk that I'm willing to take because of what the benefits could be to the whole world. Eli tämä heppu esimerkiksi ei ole saanut mitään tämmöisiä presidentin lahjoja, kun hän tulee tänne. Hän on periaatteessa ihan samallisessa asemassa kuin me. Ainoa tapa, mitä hän tienaa, on se, että hän ostaa hirveän määrän niitä green nodeja. Ja maksimimäärähän on 100. Ja sitten hänellä on joku budjetti käytössä, jota hän saa käyttää, kun hän vie tämän maailmankartalle. Mutta ei ole siinä yhtään kummemmassa asemassa kuin mekään. Eli me ollaan tasavertaisia. Tämä on lohkoketjuprojekti. Jokaisella täytyy olla ne omat itse ostetut kriinit. Näin. No joo. Ja no, mä en mene enempää yksityiskohtiin, että jos täällä on joku uusi henkilö, joka ei ole vielä mukana, niin nyt pyydät linkkiä, sitten liittymislinkkiä siltä henkilöltä, joka on kutsunut sinut tähän näin. Et mä oon niin kuin aina ollut tätä mieltä, että jos joku tarjoaa jonkun mahdollisuuden, joka on todella mielenkiintoinen, niin, ja ei ole varma osaako niitä, niin sano vaan kyllä, ja sitten opettele myöhemmin, miten se tehdään. Huomenna on taas uusi webinaari, ei suomeksi, vaan englanniksi. Mä suosittelen, että joka ikinen tulee saamaan tsemppiä siitä. Mä en tiedä, onko siellä erityisvieraita, vielä ei ole ilmoitettu, mutta hei! Mä haluan kiittää kaikkia tästä osallistumisesta ja me sammutetaan tämä nauhoittaminen, niin sitten voi esittää niitä kysymyksiä. Kiitos.